tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa teemme lumiukkoja paperisullista. Tässä on meidän tekemät lumiukot. Minä olen tehnyt ne itse. Ja nyt aletaan tekemään. Ja tässä videossa minulla on mukana kala, jonka kala ja sen nimi on kala. Se on kala, jonka nimi on kala, ja katsokas, sillä on tällainen. Kala, jonka nimi on kala, joka näyttää kalalta. Se on aika kuluneen näköinen, koska se on ollut minulla siitä asti, kun olen käynyt tuolla. Mikä sinä sinne väliin laitat? No, hanskat. Ei, mutta mikä se on se putki siellä? Miksi sinä pistät sen putken sinne? No, koska katsopas, ne paperisullat pysyy siinä. Aha, siinä selvä. Ja nyt kun minulla on tässä hanskat välissä, niin nyt sitten niin, että nyt on nämä kädet. Näin, kädet on tässä. Näin. Ja nyt minä teen noppia. Laitapa se kenalle. Näin. Tätä. Laitetaan ne hanskat sinne myöhemmin sitten. Okei. Okay. Suuri nappi, toinen suuri nappi, toinen suuri nappi, toinen suuri nappi, toinen suuri nappi. No niin, sitten voitaisiin laittaa käsineille. Kala sanoo sen kiitos kuitenkin. Katsoit video ja jos tykkäsit, niin painan peukkulassa ja tilaa kanava. Hei hei, nähdään jälleen ensi videossa.